Tämä luutsi me sun nopsi lahsua nyt. Me on rangin tullut nyt etsin ja se mikä saattu niin pissa tengon nyt noit. Niin se nyt alkoi tokput, että se pissa saattu nyt rahput. Sulla kato kutsu näetän kosmen. Näetät mä ennen kutsu nyt syymippu. Näetät me se kutsu su rahpa. Ja tässä utsu mikut, unimme se kataan noin utsu opissa enkä sen rahpa. Me se kokissa annet. Kiesis, nummer sut, amalumani, tsumar sut, kaisisuk, unimmiput. Tekosin naamassa, kun minuutissa kulit, enkä lesimäillä rupput, kiisi silu ahtunut pingasua kattu, niin siuva kauo. Kaisi suk, mani tsemaa suut pingasua kattu, nakkasut. Ajukain, unemmissa kattaa norit, se päätsi uppet, ajukain juutsi vinnannik, nekka sanna kauo maapput, enkä lakki pätlaat sieteli, ilen kuten siemik, tekosin kakkaa laa lakta. Unemminomme etukasset. Haapiksi, etuhtaivuun, teie tseppi. Katonomi. Missä sokkissa on kappu? Onko kinesis tsepi tehdä nyttyn tuohon helkko nytty ajatukkajohtajat? Onko jokin kutsu unemmissa katonon, niin nuo nana kasvattu kaakaan naamattu unemmia kippu. Onni kajaa skriinin lähtöä, kun nyt on nyt sitä. Ei, en ole ingokkaan kutsu. Hyvä ahtoon, Pino duhon polsimi pakata kaktu. Avun khab tedat. Ahi maunga ki. Se maunga. Looking yakput. Misili te akan nolom nutsik atok suaksu. Siuna takan nolsutik unen miakput. Pitsa on pahmi angho akan nikput teko loiput. Kiutan minga niyotu. Aiko noin maamu takkeet. Pineriya. Unemmiet ilaat, kun sinä alasut tikkitussa ja luit, pilas saavutit melissuit unemmissa kattaamaan ingas sen kaumahtut, haakkes syysyt, nätsok suutikaan. Hallit sinneri. Uttu ingas sen naan tikkitussa, put poen ahtu maam silleikkään pilas saavut melissuit tikkinnissa nätsok suutikin vakkut. Uki on kingussa esiin naaria niin, illa sonna kasvattamme tikkilua kutsiisimet luku, kaanaan myyt unnassi opput. Sengessu tiiutakkoa. Itse hoidettavuus on mikä nauttiva teema itse hoidonkin. Ja tässä itse nak ilen muutessa mitä kun se urkaan ammut, ipessä aisi minut unemmiput tässä ni unemminomme saisten treja formi tässä aisi minut ajuga put. Ammut tässä kaan ammut kun se nousu kun sisimme ammut unemmiput tässä ni. Unemmia mik iinet syyfä mit saa mik kaen ka ajosakut. Mä en ilu ni kohfakati vaga kaena mit unemmia toka tanga tok tennis Nilsson. Tes jutla mä sit unemmia toka tavut sit kanu ypa. Tes ajungi da. Pääni jutla mä eli kannea am sepelnä da. Mä en pääni kanu esänä oti mik kaena mik. Angin naura mik netiru. Sano da. Mangan se sinut kano piara sanni kuitsi kivisi. Kambati, kambata se siokkossu. Sot se päätse kun nano kassari esiin kun sahtahtusi. Se päätse kun dama sari esiin kun sahtahtu. Mä en nemut uneminisi, tässä ajo saffiin saffesi. Se on mitään vain. Että ei mitään nyt, eli kaajaktuna puhumassa. Amma. Onne meni silti ja yhdäkkiä, mitä nyt kappiinkin. Onne meni se simi, teko eli sinut sen itse asiassa sen takana on innan otsi kyppät. Pitää kaat, sykkää kaat. Dennis Nilsson, koen apasolaisen näet siitä. Amma luv, tässä mä niin kohdalla siivaa lukaa uudelle päällisen, amma mä niin tässä arkisuja katasok. Tässä okaisiin, että sinut unemmissa kattaa annorit iläisiä, nikingängäitsiä, fiusa kattaa. Tänä nelikin innoa suet, sumik pekkoitsa kaksinnaa. Ja sosiaali kain kaap ammanen minuutin uudettua aika, amma itä suuissa annorit pekkoitaisinnaa. Pekkoitaisinnaa, pekkoitaisinnaa, so esiin itse oppissa on pekkoitsa kattu. Tekoisinnaa on pakko amma kettufit sinni. Tämä on, että kettufi on amma suurinuus esiin itse, mä ennen mut aistutsilta uudettua amma du. Pifissä kaikki juttut ja ahtakadokput kettufimmi tämä tut sulin juutit SM-ahtannut sijoja ahtunnissa nyt
ammadu asimmersartartutta pitsaasimi angusaqartalernissaanu suliniutigut amerlasuut ukiuni marlunni pingasuni suliarinikuusagut maannamut aallarnisatorutorput soorluli takussulissatut amma ilagiwaat uusaastanit takkuat talentsin taukkagut speed piukkunnaatillut аллартисалерутторпаут нивиссат нукапписсаллут тааккулу наатерсуутигаагут орцуупарами нуимпарамилууни исланимут сугиусаатаасумик унаммиарторумаартут тааккуиннаангиллат аллани аама сулиниусеарпуу ассиингитсуник соорлу ланстренер сулегатигалуит ассиингитсут пилерсиорторпаут соорлу саккуммиинерит аама писуссааппут арфинингорпат тэсэнил ланстренери саккуммиуссаасаа нилс мюлери таалу сиунисса унгасиннерусо оққарсаасиалу аама питсаасоруссуарми пилерсаарутеқарпуут тамаккулу тамааса коннас итасфорпунни илилти спорт квиннаани нунафонни тамаккуа сулеқатигалуит пилерсаарууттамаккут тамааса ингерлатсилеруттерпуут аамалу наатерсуутигаарпут укиуут таллимат қаангиуппута сунниусеқарумаар тамаккуа сулиниутигут Und dann müssen wir noch einmal die Sache nuka Ole Berlsen von der Abbasolassen erzählen. Gut. Nach der Zeit, ich habe sie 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 nach der Zeit.